Jaha, mitähän sieltä tänään taas postiin pätkähti? No niin, eli oikein mahtavaa päivää ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä just tuli heittämästä ja hain tuosta pakettia samalla, joten musta tuntuisi vähän, että voisiko se unboxing-video aika. Voisiko mitte? Voisi olla ihan hyvä semmonen tähän väliin, mutta ensinnäkin niin Powergripiltä ja Fribasturelta vähän pakettia tilaili noilla niin kuin kisojen voittolahjakorteilla homma sinne, että niin kuin, ei mennyt oikeastaan yhtä omia rahoja paitsi postikuluihin, niin aika kiva oli. Powergripillä oli vielä noin Innovan Tour-seriesiä alessa, niin sieltä napattiin pari namupalaa, mutta katsellaan niitä kohta enemmän, niin meikä ottaa tässä kuitenkin vähän näitä Fribakamoja pois päältä. Voi hitsi. Koittanut tehdä jo jonkun ikuisuuden tätä aloitusta tähän. Nyt oikeesti. Ei tää nyt niin vakava tää homma. Kaksi pakettia. Fribastore, Powergrip. Toinen pienempi, toinen isompi. Sakset. Avataan paketit. Katsotaan mitä sisällä ja näytetään teille. Ja ekana, niin kuin totta kai aina, niin avataanhan nyt nää tästä näin ikään. Tämähän on niin kuin se unboxingin vaikein osa. Avata paketit. Eihän tästä tule koskaan mitään. Tosta. Tästä nyt. Noin. Tuo Fribasturen luota auki ja kuvataan tuossa toi PG. Eikö se on nyt auki? Aloitetaan vaikka Fribastoren laatikosta. Siinä lukee kiitos Eki ja hymynaama T. Ville. Kiitokset teille. Nopeasta toiminnasta tuli päivässä luota tänne ja täällä lukeekin mitä on tilaillut, eli sitä mitä noin niin tilailtiin. Jees. Ja täältä on näköjään tullut ihan ensimmäisenä Fribastoren markkeri kaupan päälle. Tätä mä en tilannut, mutta tällainen. Kiitos paljon oikeesti näistä. Ja sitten tuli, aloitetaan tästä pienimmästä, mikä täällä on. Eli tilasin Discmanian Sportsäkin, koska mun Whale-säkki katosi kesken kauden ja olisi ihan kiva olla jonkin sortin. Mites tää niinku? Kai sieltä jotain tomua tulee, mutta ei oo ennen tätä sportsäkkiä ollut, mutta kesäkeleillähän se sitten niinku tietää, miten tuo toimii. Mutta ei tos mitään muusta perus sportsäkki, niin ei mitään suurempia löpiä. Että saa odotella seuraavia lämpimiä kelejä. Aloitetaan näistä kahdesta, mikä tässä päältä löytyy. Ja sellaiset on nimittäin jotain glovia, mutta mitä glovia? Discmanian senseitä, low senseitä parikipaletta. Ja näissä on näköjään profiilissa pikku ero, en tiedä huomaako tässä, mutta tää on näköjään ehkä vähän flätimpi. Tuo on aika paljonkin flätimpi kuin tuo. Tää on aika semmonen, tää on aika mukavan tuntuinen yksilö. Ja tässä on pikku ero tuohon toiseen, ihan pikku dome. Tai isompi dome kuin tässä ja eikä siinä. Ihan hyvän tuttu siellä kädessä. En senseitä pitkä aikaa heittänyt. Discmanian kaikki kiekot miinus 25 rossaa, niin otin sieltä nyt tällaiset, niin jäi vissiin 14,25 hintaa näille. Niin. Seuraavat kipaleet. Ja niin kuin nyt ehkä huomaa, niin on, ei ole premium-muovia ja nyt näkyy ehkä vähän läpikin jo. Niin turhan näitä nyt tässä salailla, koska näitti varmaan läpi. Eli 2KPL Rainmakeria. Nääkin oli niin halvalla, 15 euroa lähti, niin ihan niinku testi, että jos sellaista varmaan tulee testattua näitä, varmaan offarilla sitten enemmän, mutta tää voisi olla jopa ihan mukava. Hyvän tuntunen kädessä ainakin, mutta ehdottomasti laitetaan testiin. No en mä tiedä, palkintorahoilla hommasin, niin jotain halusin tilailla kuitenkin. Niin on ainakin nyt tommosetkin sit varuilta. Ja nyt on mukavan tuntunen kiekko kädessä. Saatko mä sen otettu ulos ilman tätä stämppiä. Kyseessä on Midari Glovimuovia tämäkin.
ja Discraftia. Eli Zeta, joku mikä? Niin, Zglo Butsi Halloween. Tuo on tänä vuoden Halloween standilla. Tuossa on tuommoinen ukkeli saksien kanssa ja päätä pitelee toisessa kädessä. On mukavan... No tuo ei ollut niin mukava. Joo. Mukavan pöytäflätti aika lailla. No on pöytäflätti. Ja tota, katsotaanhan mitä. Tuleeko tälle mimmosta käyttöä? Tää kyllä vähän silleen testimielessä otettu, mutta... Ehkä tästä on kelpo peliä. Katsotaan päätyykö bagia asti, mutta... Suora midrange kieppo. Butch. Kyllä nyt kaikki Butchin tietää. Ja hei, laatikko on tyhjä. Ensimmäinen laatikko on käyty läpi seuraavan Jermun kimppuun. Jahas, jahas. Sitten, mitä Freebastore? Mitä Freebastore päähän? Powergrippi on lähettänyt meikälle. Tai mitä olen tilannut paremminkin. Siitä nyt... No siellä ei lue mitään. Nyt on tosi pettynyt tästä. Ei vaan. Joo. Sitä mitä tilattiin. Kuittihan se siinä. Pelkästään paketissa. Kiekot jää johon. Dodi, otetaan nyt. Ei edes pelillä enempää. Niin. Otetaan tuosta vaikka molemmat ulos. Paketista mut sivuun. Ja otetaan tuosta ulos vaikka heti. Tämmönen kiekko. Eli... Tuossa noin. Fairway driver kyseessä ja tjadadadaa. Onks se oikee päin? On. Tiippari 3 tän vuoden Color Glove. Tiippari 3, Anthony Barella. Ja meikäläisen yksi lempipelaajista Jenkkilästä ja tota, mulla on viime vuoden mallia ja se on jo kulunut kaveri. Aika alivakaaksi tai semmonen suora kautta flippi. Niin tota, katsotaan onko tää semmonen vakaahko uutena, joka kestäisi enemmän vetoa, mutta tommonen, ja tätäkin varmaan luultavasti tungetaan bagiin, koska, no, niin kuin sanoin, niin aiempi on kulunut jo. Ja mitä nyt, tää on aika suora fairway, jopa uutena, ainakin se mun viime vuoden malli oli aika vähän vakaampi uutena, että se ei hirveän kippaillu, mutta tota, saa nähdä pienellä domeella. Tossa. Ei nyt mitään pöytäflättejä harvemmin ole. Kiva. Sitten uusi tuttavuus meikäläiselle, eli Gator 3 ja Joel Freemanin. Tää on ainakin ihan älyttömän hieno stämppi mun mielestä. Krokotiili siinä ja aika flätillä profiililla. Ei nyt ehkä ihan pöytäflätti, mutta tota, mukavan tuntunen forelle ja rystylle. Tää menee isosti testiin ja tota... No en niin. Luultavasti ehkä bagiinkin. Mutta nämä on nyt vähän tämmöisiä, että yksikään näistä kiekosta ei varmasti ole turha ostos, että jotain käyttöä tulee. Ja jännä fakta näistä tilauksista, että jokainenhan oli glovia. Tuli just itsekin huomattua. Sellaiset kiekot tällä erää. Mut hei, kiitos kun kattelitte taas tällaista unboxingin videota. Jotkuthan näistä tykkää ja jotkut ei välttämättä tykkää, niin se aina menee, kaikki ei voi miellyttää, mutta kuitenkin päätin tällaisen videon tehdä, kun tilailin nyt vähän noita kiekkoja. Toivottavasti tuli jonkinmoinen video, en tiedä onks mä kovin hyvä tekemään tämmösiä, mutta toivottavasti on miellyttävä. Ja hei, jos tykkäsitte videosta, niin painakaa ihmeessä videolle peukalo pystyy ja tilatkaa kanava, koska se auttaa meikäläistä näissä puuhissa ja motivoi mukavasti. Ja kommentoikaa ihmeessä, mitä piditte. Ja se on seuraava video ja me nähdään luultavasti sitten siellä. Moro!